Viikingit oli ristiretkellä kohti Pohjanlahtea. Kivikkoisen ja karikkoisen Ouran saariston kohdalla vene juuttui pohjasta kiinni. Päällikön käskyllä rumimmat ja tyhmimmät heitettiin mereen. Näin syntyi merikarhu. Eilen illalla haaksirikkouduttiin tänne Ouran saarelle ja nyt me pitäisi selvittää täältä jotenkin pois. Mitä? Tuu katso, mä löysin tämmösen omituisen boksin. Mikähän se on? Mä en tiedä. Mä en tiedä Avataan. yhtään mitä täällä on. Uskalletaanko me avata se? Uskallet. Uskalletaan. Katsotaan mitä täällä on. Siellä on joku lappu. Katsotaan. Käyttäkää teille annettuja välineitä. Molempien täytyy saada kala. Näilläkö pitäisi saada kala? Ei edes mitään vapaa tai matoa. Ei tuo ole helppo. Mitä me Oliver tarvitaan seuraavaksi? Me tarvittaisiin matoa ja sitten joku tikku tai keppi tai saadaan tääkin. No lähdet sä etsiä niitä matoja, jos Tehdään. mäkään etsii jonkun semmosen kippokapoja, millä me saadaan sitten. Se olisi aika hyvä. Ei tule helppoa matoja etsiminen täältä, mutta katsotaan, jos me jotain löytäisi. Kyllä me löytää. Nenä vaan jäykäksi. Just näin. Hei, nyt mä muistan. Jokaisen lapsen äiti on opettanut lapsille silloin, kun ne on nuoria, että jos haaksirikkoudut jonnekin tuntemattoman paikkaan, tutki ympäristö. Tuolla on vanha luotsi. Täällä on joku outo vihreäläinen kukannuppu. Vitsikö olisi joku kirves tai joku, niin mä kaataisin puun ja oolisin itelle ongea siitä. Jokohan Oliver on löytänyt niitä matoja. Risti. Jos minä kuolen, niin Katso lapio. Tällä ei kyllä täällä kivikossa tee yhtään mitään. Katsotaan, olisiko tän kiven matoa. Ei oo kyllä mitään. Mitäs sun hier nämä? Olisiko joutseni? Voipi olla. Otetaan mukaan. Ois nyt on hyvän näköinen kivi. Kato. Katos mikä siellä on. Tällä tulee iso ahve. On iso. mikähän luu tää on? Mikähän saari tää on? Nyt alkaa vähän kyllä pelottaa. Oliver. No Teemu, mitä löytyi? No en mä kyllä löytänyt Ootko nyt ihan tosissaan? Tuolla Ei siellä oo mitään. luuletko, että tuo kestää meidän ahven? Ei me niin isoja saada kuitenkaan. No katoppa. Mitä? Tää menee tosta vaan. Löysitkö sä matoja? Kato. Siitä vaan oksat veksiä. Sillä muuten tulee iso. Pistääkö vaan perus umpisolmu? No sen mäkin sen tein. Niin, minäkin. Jos se karkaa, niin sit mennään uimaan. Se on tuttua puuhaa. Se on tuttua puuhaa. Sit vaan se sinne ja toivottaa, että narraa. Sinne. Musta tuntuu, Teemu, että tää oli kalaheitto. Solmukin tuli. Oho. Mitä sillä lailla? Eipä tääpä ei meitä haittaa. Solmittaa se takaisin. Miten sä kalastat sille? Mä heitän sen pohjaan ja vähän nypyyttelen, mutta mulla meni siimat poikki, oli iso kala. Hää? Jos se tusko, niin mä valehtelen lisää. Mitä? Tuo... Onko äijällä kala? Oh. Ei oo. Ei ole. Ota ylös se! Tänne! Ei mitään. Ihan jäätävä. Ihan jäätävä. Syökö tää? Syödään. Otetaan mukaan. Vedetään kidukset auki tuolta ja niskat nurin. Se on aika komia kala. Yeah. Enää tarvittais toinen. Se on nyt tää helpompi on saatu ja Kyllä me saadaan. sit vielä tälle jikille. Otettiin pikku paikanvaihto. Tos varmaan tunnin veteli, mistä Teemu sai kalan. Ja ei se tähän jikiin napannut, mutta kyllä mä uskon, tässä on aika hyvän näköinen tämmönen kivikkopohja. Sieltä. Mitä? Kato! Mitä sulla on? Kato! Jäätävä! Äkkiä tänne. On Miten sä komia. saat sen? Se oli, tiedätkö, jäi pohjaa varmaan kiinni tossa ja sit mä otin pikku nykäsyyn ja vähän reveen ja ei tullut mihinkään. Niin se oli varmaan kato kivessä kiinni ja sit se irtos sieltä, niin otti saman tien. Mut kato, on komiasti suupielessä. Se on ihan kunnolla haukannut. Kato, On hyvä jikillä. jiki.
En olisi ihan uskonut. Otetaanko me tääkin, niin meillä on molemmille vähän ruokaa. Otetaan. Otetaan mukaan. Meillä on kalat saatuna ja mitähän seuraavaksi? Kalastamisessa tärkeintä on sormivarmistus. Hei Teemu, äijä lakkilens tonne! No niin, nyt meillä on veneet ja vehkeet ja kaikki, et se ei olisi muuta kuin kalalle vaan. Hei Oliver, kato. Mitä Täällä löysi oli se? taas Box. uusi mysteeribox. Onks avannut vielä? En mä oo. Pitäisikö meidän katsoa mitä siellä on? Katsotaan. Kalastakaa yli 30-senttinen ahven. Eikö se ole aika iso? Se on aika iso ahve. Yeah, feel like I'm at the tippy top of my game, looking down at the rafters. I had to son these boys, can't leave them bastards. A lot of dudes, just some undercover actress. I don't fall for it, I'm privy to all your tactics. Yeah, so try it. Se olisi sit Teemu kohti Jokisuistoa. Tiedätkö sä miksi? No. Ahven kutee tälleen keväällä, niin se menee tonne joelle, niin lähdetään narrailemaan sieltä niitä, niin siellä on meidän isoin todennäköisyys saada kala. Onko ne siellä isoin? Siellä ne on isoimpia tällä hetkellä. Otetaan tähän eka stoppi ja jos ei ala nyppiä, niin otetaan sitten seuraava. Kokeillaan. Kokeilla. Eikö se aina vähän silleen, että jos ekalla heitolla ei tule kallaa, niin ei tule mutta millään. Mä otan tosta heti sen. Kun ei saanut mitään. Tiedätkö sä miksi kun lapset vaikka niin käy isän kanssa kalassa? Joo. Ja niillähän opetetaan, että pitää olla ihan hiljaa, että kalat säikyy. Se on ihan totta. Tiedätkö sä miksi? Tiedä. No, kerro. Jotta ne pitäisi turpaset kiinni, että isä saa olla rauhassa. Ehkä just tämä. Hei, nyt mulla kävi. Kävikö? Oi, nyt on. Oi, kelaa vaan. Eiks lähti irti? Irtus. Hei, uudestaan. Noniin, nyt on. Tulee. Noniin, kama. Come on. Ylös. Come on, tiikeri. Let's go. Oi. Se on päivä auki. Se on muuten päivä Se ei oo auki. vielä ihan mitään. Tää ei oo kyllä ihan mittakala Ei, vielä. se on. Ei ollut tyhjä paikka. Se on ihan ahven. Se on aaven. Tuohon takaisin isompana. Just. Markkinoinnissa pitää olla munaa, yllätyksellisyyttä ja sen pitää tavoittaa mahdollisimman paljon silmäpareja. Jos sun yritys tarvii tätä kaikkea, niin ota yhteyttä extrememedia.fi. Nyt on päivä iso, hei. Kattokaa. Kattokaa kun vapaa taipuu. Oho. Ei se ollutkaan kala. Mutta jos tarvittais polttopuut, niin tästä tulisi aika komiat. Jaa, kato Teemu, se vaan nostelee. Päästetään kasvaa. Kato. Ei, niin on. Onpa hieno. On komia after. Mutta Komia. paljon pitää olla kalaa, että minäkin saan. Joo, kyllä sitä Äijä näkyy tiedätkö- riittävän. On tää ehkä isompi kuin äijän kala. Onko vähän? Teemu, vedätkö semmosen pikku kalatanssi? Mä veikkaan, että se auttais. Voin mä vedän. Kalat vähän niinku silleen niin. Pure siihen sun hampaillaan. Iso ahven. Nyt meillä oli Oliver fisu. Onko iso? Pitäis olla isompi tässä. On. Nyt menee se. Se on yli, Morjens, tuo Se on- on hyvä. se on yli 30. Se on just sen kokoinen, mitä me tarvittiin. Ai vitsi. Että. Kebaappi. Kyllähän maistuu. Hei. Boksia vaihteeksi. Mitäs siellä tällä kertaa on? Uusi mysteeriboksi. Kalastakaa vähintään 80-senttinen hauki. Okei. Isot on kyllä niinku saaliit. Okei. Mielenkiintoista. Tällähän saa kalastettua vaikka haikaloja. Oh. Ei, mut se ois sit haukea. Tarvii iso. Se tarvii iso. Mitäs, lähdetkö sä karvaturrilla vai jigillä? Karoturri. Sä lähet karvaturrilla. Ehdottomasti. Mä laitan jigiä päähän. Ne on vähän erilaista, jos ne Joo. tietäis Katsotaan kumpi toimii paremmin. Just näin. Totta kai me lähdetään sitä metristä tavoittelemaan, mutta lähdetään alhaalta. Eka 60 senttinen ja sitten lähdetään parantaa siitä, niin eikö se ole aika hyvä? Tähän vuoden aikaan kuinka paljon ne niinku on nyt syönyt? No siis mikä siihen vaihtuu? haukihan on kudulla tällä hetkellä. Joo. Jossain paikoissa on kutenut jo ja täällä se ei ole vielä. Et mitä nyt viime viikolla saatiin kaloja, ne oli kutemattomia. Eli jos nyt hauen saa,
niin luultavasti se voi olla aika iso, jos se on mammahauki varsinkin. Jos ne on just ollut kudulla, on ne onnellisia. On ne onnellisia ja ne syö muuten sit siihen malita huppu. Näetkö nää Oulusko äsken mitä mulle tapahtui? No mä kuulin, mutta mä en nähnyt sitä niinku kuule tilanne. Ikinä usko, ihan mieletön tarina. Oli justiinsa kalastamassa sitä ahventa. Ja kerkisin justiinsa nähdä, kun mulla on täydellinen mittanäkö. Se oli 52 senttiä se ahven. Se on jo aika Hyppäs, jäätävä. otti hirviään pompu. Ilmassa pyrstöllä läppäytti sen koukun irti. Ois tullut suoraan silmään, mutta onneksi mulla on suojavarusteet kunnossa. Niin... No niin, ja Teemulla taas niin vappu jatkuu. Vappu jatkuu. Värei. Saiskohan tällä mitään? No niin, nyt ollaan haukipaikoilla ja tää on tämmönen matala lahti, kun jos katsoo vähän ympärille, niin tossa on pikku kivikko keskellä. Lähtää koittaa, jos siinä kivikon ympäristössä olisi jotain kutumammoja. Taasko samalla kaverilla ihan hävytön kiinni? No vissiin. Otaks haavi? Ihan hillitön ananas. Päästetään sekin silti kasvamaan ja isompana takaisin. Mulla on kato Oliver vähän kiirettäis yrittämässä narrata oikeeta kalaa. Onko nykinyt vielä? Ei mitään. Se Siinä johonkin se on. itsensä jumiin. Kato, missä Se se? veti johonkin kaislaan. Ei vitsi. Miten me saadaan se sieltä? Se veti johonkin kaislaan jumiin. Mennään lähemmäs. Käydään hakee se sieltä. Se on nyt niinku kaislassa. Ei. Älä lähde pois. Se veti niinku johonkin kaislaan itsensä ja... Kato tuo hauki, Eikö se ole miten niinku päin risu? se on siinä. Ei vitsi. Siinä on Se on ananaspuu. ananaspuu. Otappa hauki. Noniin, nyt se irtos. Sinne. No niin pojat. Morjens. Se olisi päivän eka hauki. Huhhuh. Katsotaan. On hieno. On se hieno kala. Sinne laitetaan. Tässä leikki aina oma elämä hammaslääkäriä. En mä muista. Se on 64. 64 senttiä. Siellä kävi, näittekö? Katottaa, siellä taas hauki kiinni. Katsotaan minkä kokoinen se olisi tällä kertaa. Ai että. On tää nättiä. Pistä jo vähän vastaakin. Voisi olla jopa vähän isompi. Onhan se. Onhan se. Sieltä. Oho! On se jo paljon isompi kuin viimeksi. On. Se on kunnon Se mölly. painaa jopa vähän. Painaa. Mullahan mennä selkäranka katketa, kun mä nostan. Ei kai sentäs. On se komia hauki. On silleen mittaa. Mitäs Teemu veikkaat? Paljonko on mittaa? Näytäs vielä kerran. Se on... Mä sanon, se on 95. Ei. Se on 8. 82. Jommalla kummalla silmät harottaa. Ei se silmä petä, kun mä sanoin, että se on 82. Niin se on 82. Se on kyllä tismalleen. Tuosta tonne noin. Se lähtee sinne. Komiasta. Tää kalastaa. Onhan se hieno. On hienoa. Mutta eikö se ole aika Oliver hieno juttu, että miettii, että eilen oltiin 5-asteisessa veessä uimassa ja kellukkeiden varassa ja päästiin saareen ja saatiin yövyttyä ja saatiin suoritettua tehtävät ja löydettiin veneet ja kalat ja kaikki. On se hieno. Mikä sun mielestä oli niinku kaikkein kiva asia? Aika kiva asia oli päästä sieltä vedestä pois. Se Niin kun munkin pääsi mielestä. mantereelle. Joo. Se oli oikeesti... Oli se kylmä. Mulla oli ihan siniset sormet. No, oli sulla huulekin aika sinistä. Mikä se on se saarihomma? Tai se saaristohomma? Se on niinku vanha luotsitupa. Eli siellä on ennen aikaa niin ollut luotseja yöpynyt. Ja sit kun on tullut isoja veneitä tuohon Merikarvian satamaan, niin sit sieltä on luotsi soutanut omalla pikku soutuveneellä sinne isomman laivan kylkeen ja sit se on ajanut satamaan, että Merikarvian tuo saaristo, niin se on tosi kivikkoista. Jos nytkin olette huomannut, että kiviä on joka paikassa, että sinne ei voi ihan ketä vaan laittaa ratteen. Pärjäsinkö mä? No, tuu rattiin ja aja loppumatka. Ilman laitteita. Noniin. Anna mä katon. Aja siellä loppumatka. No se olisi nyt tarkoitus tälle kesää avata niinku majoitusta ja ruokailusysteemiä. Meillä lähtee joka torstai-sunnuntai kuljetus tuosta Merikarvian satamasta. Viedään asiakkaita sinne all inclusive tyylillä, että meille tulee kaikki ruuat, majoitus, aivan kaikki. Siellä on saunat, tämmöiset. Saat joko olla yö yli vaan tai parikin yötä, että miten tykkäät. Voit kalastella siellä
viettää vaan niinku aikaa Suomen luonnossa ja merellä.